No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhuttaa vähän Jumalan kanssa. Ja mä kysyn Jumalalta nyt muutamia kysymyksiä. Ja ensimmäinen kysymys, jonka mä haluan kysyä Jumalalta, niin on se, että nyt kun ihmiskunta on saavuttanut tämmöisen tietynlaisen pattitilanteen, jossa maailmassa levii tämmöinen helvetillinen virus. Ja tää niin kun on niittänyt kansaa muka ihan vitusti. Niin kuin jos te tarkkailette tätä prosenttilukemaa niin kuin tosiasiassa, niin meitä on kuitenkin vielä aika pitkälti yli 6,9 miljardia, joten ei huolta. Mutta ihan oikeasti, niin Jumala, onko sulla jotain tekemistä tämän asian kanssa? Jumala sanoi, että se haluaa luoda kaikista suomalaisista ja kaikista muistakin ihmisistä hikikomoreita. Okei. Jumala, tästä on tosi hyvä aloittaa. Sä siis haluat luoda ihmisistä hikikomoreita. Miksi sä haluat luoda ihmisistä hikikomoreita? Jumala sanoi, että jotta he saavuttaisivat samadhin. Aha, jotta he saavuttaisivat samadhin. Eli heidän tulee siis valaistua. No, Jumala sanoi, että joo. Jumala, oot sä käynnistänyt? Jumala sanoi, että se oli kyllä saatana, joka tämän virusjutun käynnisti. No okei, mutta siis sulla on tästä, siitä on hyötyä sullekin kanssa. Jumala sanoi, että on. Eli tässä on taas kysymyksessä tällainen juttu, että saatana perseilee jotain jossain ja sitten sä vedät siitä niin kuin hyötyä niin kuin Jumalana sitten. Jumala sanoi, että näinhän se menee. Jumala, tää on tosi siisti. Tää on tosi siisti, että sä haluat tehdä siis kaikista hikikomoreita. Onko sun muita suunnitelmia, että miten sä teet kaikista tavallaan niin kuin hikikomoreita? Että onko sulla niin kuin mitään tavallaan niin kuin idea niin kuin tämän suhteen? Jumala sanoi, että se antaa niille kaikille Gibsonit. Nämä Gibsonit, niin Gibsonithan on sellaisia, niin kuin se, ne menee hintaluokassa siinä niin kuin 700-3500 tai 50 euroa. Niin minkälaisia niin kuin, ajatuksia sulle niin kuin liittyy tähän, että miten sä niin kuin rahoitat nämä kaikki Gibsonit sit, niin kuin niille hikkomeroille? Jumala sanoi, että se rahoittaa ne niille hikikomoreille, että Suomen valtio niin kuin perustaa tämmöisen tavallaan niin kuin rahaston, johon kaikki hikikomorat voivat sitten ilmoittautua, että jos ne haluaa Gibsonin. No mutta siis mitä järkeä tässä on, että onko siellä mitään muita vaihtoehtoja, että voisiko sieltä saada jotain muuta sitten? Jumala sanoi, että se on semmoinen niin kuin taiteilijarahasto. Sieltä voi saada muitakin tarvikkeita. Aha, tarkoitatko siis sitä, että sä haluat tehdä kaikista ihmisistä hikikomeroita, jotta Suomen niin kuin valtiossa tapahtuisi tämmöinen niin kuin taiteen renessanssi? Mutta tämähän on tosi hankala juttu, koska renessanssin aikana niin ihmisethän toimi taiteilijat semmoisissa tavallaan killoissa. Jumala, olit sä tämän takana? Kun ne maalasi paljon semmoisia taideteoksia, jotka käsitteli niin kuin Jumalaa ja uskontoa, niin olit sä sitten tämän takana kanssa? Jumala sanoi, että oli se senkin takana. Mutta tavallaan kun nyt taas tilanne on niin toinen, niin kun meillä ei ole enää mitään semmosia niin kuin opettajia, meillä on vaan tää coach-systeemi tässä, niin kuin, ja se, mä en tiedä, että onko se niin loppujen lopuksi hyvä kuin se, että sä menisit 10-vuotiaana jonkun mestarin luokse, ja sit sä olisit siellä 20-vuotiaana asti, ja sit sen jälkeen sä olisit omaksunut kaiken, mitä säkin on oppinut tekemään sen niin kuin siltä mestarilta, ymmärrätte miten niin kuin erilaiset nykyään taiteilijoiden elämä on kuin esimerkiksi joskus renessanssin aikana. Niin kun tää ei ole nyt niinku tavallaan mahdollista, kun on tosi todennäköistä, että sä saat jonkun vittu syövän tai jonkun vittu maksakirroosi silleen niinku vaan menemällä jonkun niinku ihmisen tavallaan tykö. Niin onko sulla mitään niinku ideoita siihen, että miten tätä internettiä esimerkiksi voitaisiin sit niinku käyttää hyödyksi niinku tässä tavallaan ihmisten niinku ihmisten hikikomeroittamisessa. Et tavallaan mä ymmärrän Jumala sen, että sä haluat tehdä kaikista hikikomeroita, mutta mä en usko, että sä haluat tehdä niistä sellaisia hikikomeroita, jotka ei tavallaan niinku edistä tätä sun niinku renessanssi-ideaa. Jumala sanoi, että näinhän se just on, että se on se ongelma siinä, että on ihan vitusti ihmisiä, jotka ei edistä tätä renessanssi-ideaa, mutta sitten on sellaisia hikikomeroita, jotka voitaisiin periaatteessa konvertoimaan edistämään tätä renessanssi-ideaa. Joo.
kuulostaa tosi hyvältä, mutta sitten, niin kuin, että miten niin kuin Suomen niin kuin valtio, jos Jumala sanoi, että se kyllä hoitaa sen, että Suomen valtio niin kuin rahoittaa tämän jutun. Eli siis sä meinat sitä, että jos joku niin kuin Suomen valtion hiikikomeroista on vaan sitä mieltä, että se haluaa niin kuin Compton Gibsonin, niin se hoituu. Jumala sanoi, että marsukin hoituu. Aha, no eli siis sä, niin kuin, miten tämä käytännössä tavallaan toimii? Siis onko se silleen, että meillä on joku hiikikomerokortti vai? Ja Jumala sanoi, että tulee semmoinen hiikikomerokortti, jossa lukee, että renesanssi, tai taiteiden renesanssin edistäjä hiikikomori. Ja mitä tätä käytännössä tarkoittaa? Ja sitten että Jumala sanoi, että tämä tarkoittaa sitä, että jos menet esimerkiksi musamaailmaan ja sitten menet sinne, tai en tiedä, onko semmoista kauppaa edes ennen nykyään olemassa, mutta silloin kun mä olin näitä juttuja tutkin, niin oli. Niin kun sä veet sinne ja esität sen sun kortin, niin sä saat sieltä sitten sillä kortilla, sitä korttia vastaan, niin saat vaikka 2 000 Gibsonin siitä sitten. Eli Suomen valtio maksaa tämän kaiken sitten, näinkö se on? Jumala sanoi, että näinhän se on, mutta sehän on ihan vitu hyvä idea. Täällä Suomessahan tultaisiin tuottamaan ihan vitusti black metallia ja kaikkea muutakin. Mä en tiedä, onko Gibsoni kaikkein optimaalisin vaihtoehto niin kuin black metalliin. Musta tuntuu, että ne ESP:t ja muut on parempia, koska niissä on yleensä ne aktiivimikit. Mutta siis ihan oikeasti Jumala, niin miten on mahdollista, että Suomen valtio suostuisi tällaiseen projektiin, että kaikille hiikikomeralle, jotka vaan haluaa, niin tuotaisi vaan niin kuin tykö, niin kuin 2 000 Gibsoni tai sitten jotain muut. Niin kuin, onko sun niin kuin tarkoitus, Jumala sanoi, että pitää luoda semmoisia internet-orkestereja. Eli siis miten nämä internet-orkesterit sitten tavallaan soittaisi? Jumala esittelee semmoista niin kuin softaa, mikä on vähän niin kuin Skypen tapainen, mutta siinä voi niin kuin soittaa niin kuin tavallaan, tiedätkö, hiikikomeroista käsin niin kuin yhdessä. Joo, kuulostaa kyllä ihan vitun mielenvikaiselta ja siistiä, että sä siis meinat sitä, että niinku, onko tähän joku nauhoitusboksi tai jotain, että mä ymmärrän sen, että esimerkiksi, että jos olisi joku ruumpaalityyppi, saaks ne ruumpaalitkin sitten, niin kuin Jumala sanoi, että nekin saa hiikikomori korttiin vastaan sit kaikki set niin kuin ilmaiseksi niin kuin Suomen valtiolta. Joo, tää on vittu hyvä juttu, mutta siis sä meinat siis, että sä oot kehittämässä siis Jumala jotain softaa, jolla ihmiset vois ottaa niinku internetissä, niinku netin välityksellä, ja siis internet-yhtyä, et siis internet-bändejä, tähän kuulostaa ihan vittu mielenvikaiselta ja siistiltä, niin kuin mä sanoin. Jumala sanoi, että näin se on, ja sit se esittelee semmoista niinku laatikkoa, siinä on silleen niinku, siellä vaan plugataan sisäinen niin kuin soittimet ja silleen, ja sit niin kuin ihmiset voi soittaa niin kuin yhdessä niin kuin internetissä. Vitun mielenvikaisesti siistii. Onko tähän nettipalveluun sit, Jumala selittää just tälleen, että tässä nettipalvelussa on myös semmoinen ominaisuus sit, että tämmöiset supermuusikot, että esimerkiksi esimerkiksi, että jos joku testamentin kitaristi tai rumpali, tai sitten jos joku vaikka Slayerin tai sitten vaikka Creatorin tai sitten vaikka ihan vittu sama minkä bändi, vaikka Children of Bodomin, niin joku näistä muusikoista haluaisi osallistua tähän, niin se voisi vaan tietysti osallistua sinne ja sit siellä voisi soittaa vaikka Aleksi Laihon kanssa. No tämähän on ihan vittu siistiä. No siis miksi tämmöistä ei ole sitten vielä niinku tavallaan toteutettu Jumala? Niin Jumala sanoi, että siinä on kysymys niistä pienistä niinku tavallaan viiveistä. Siinä on kysymys niistä tavallaan viiveistä. Mutta eikö ne viiveet kuitenkin nykyään aika pieniä? Ne on vaan jotain 50 millisekuntia tai jotain. Ei se nyt varmaan pitäisi olla mikään ongelma. Jumala sanoi, että kyllä se vähän on sellainen pieni ongelma. Joo. Joo, siis niinku tähän tarkoittaa sitä, että jos meillä on joku vitun talentoitunut niinku artisti jossain päin maailmaa, niin sen ei tarvitse etsiä sitä idioottien kylästään niinku sitä rumpalia tai sitä kitaristia ja tällaista. Tähän helpottaa asioita ihan vitusti. Jumala sanoi, että niinhän se helpottaakin. Ja sitten nämä internet-orkesterit rupeaa tuottamaan semmoista internet-musiikkia, joka on tehty kokonaisuudessaan internetissä. Ja joka myös esitetään internetissä. Ja silleen.
Joo. Ihan vittu siistiä. Siis mikä käytännössä olisi niinku este niinku oikeasti tällaiselle, että se ei niinku tavallaan toimisi? Jumala sanoi, että ei sille käytännössä ole mitään muuta estettä kuin se, että kaikkien niiden tyyppien pitää olla aika sellainen samassa niinku toimia periaatteessa siinä reaaliajassa, niinku samassa ajassa. Ja sitten silleen, että ne kaikki niiden soittimet saadaan toistettua sille aina sille ihmiselle, joka on siellä omassa hikikomerossaan, niin tavallaan takaisin. Jotta siitä tulee semmoinen kokonaiskokemus. Ja sitten siinä pitää olla se ominaisuus, just että kanssa pystyy puhumaan silleen. No Jumala, onko semmosia ihmisiä niin kuin nykymaailmassa, kun sä tiedät kaiken, niin onko semmosia ihmisiä, jotka jo tällä hetkellä tekee tätä? Jumala sanoi, että on niitä, mutta ei ole semmoista kunnollista tavalla purpose bildattua softaa tähän. Joo, ei oo sellaista, kyllä. Mikä tän niin kuin softan niin kuin tavallaan nimi sit Jumala niin kuin on? Et osaatko kertoa sitä, että mikä tän softan niin kuin nimi on? Jumala sanoi, että se on niinku salaisuus vielä. Okei. Osaatko sanoa, että mispäin tämmöistä niinku softaa ja tätä sun laitetta, mihin sä selit, niin mikä tässä laitteessa on käytännössä niinku erilaista niinku johonkin tämmöiseen USB tuommoiseen äänikorttiin, johon voi plugaa vaikka kitaran, tai sitten mä en tiedä, miten rummut ylipäätänsä esimerkiksi, niinku, mä en tiedä, miten kun mä oon käsittänyt, että jos sulla on niinku semmoset analogiset rummut, niin sit sun pitää olla ne mikit niinku erikseen niihin, ja sit mä en tiedä sit systeemistä sen enempää. Niin miten se sit niinku tavallaan toimii? Niinku, että mitä erilaista siinä on? Jumala sanoo, että se on käytännössä aika samanlainen niinku ratkaisu niinku siihen. Okei. Tota, joo. Vitu siistii. Tota. Ja tämän niinku keksinnön avulla niin sä haluat luoda ihan vitullisia määriä niinku tavallaan hikikomeroita, jotka tekee black metallia ja erilaisia muitkin tavallaan musiikkityylejä sit niiden hikikomeroissa niinku yhdessä. Ja sitä kautta niinku luo semmosia tavallaan internet-yhtyeitä. Miten se tavallaan menee, että jos ne haluaa vaikka niinku tavallaan nauhoittaa jotain sitä juttu. Jumala sanoi, että siinä softassa on semmoinen ominaisuus, että sillä voi nauhoittaa periaatteessa sen koko jutun silleen koko ajan, tai sitten siitä voi niinku pätkiä niitä, että on ne eri channelit, ja sitten voi niinku pätkästä sieltä ottaa sen vai semmoisen kitara-audion sieltä, ja sitten niinku siitä Jumala sanoi, että silleen voi tehdä siinä. No ok, vähän siistiä, mutta tosiaan, miten sitä käytännössä tavallaan tapahtuisi, että miten nämä ihmiset sitten niinku esiintys. Jumala sanoi, että siinä palvelussa on myös semmoinen broadcastaamisvaihtoehto, että sitten ne voi niinku esiintyä, että ne voi niinku soittaa livenä internetissä. Sitten Jumala sanoi, että siinä on myös semmoinen lahjoitusvaihtoehto, tai silleen, että voi niinku heittää jotain mikromaksuja niille ihmisille, ja sitten niinku sitä kautta niinku tavallaan tukea niitä artisteja, joista tykkää. Eli siis tää on siis käytännössä niinku tämmönen vähän niinku joku niinku tämmösten hikikomeron muusikkojen niinku Twitch TV, niinku Jumala sanoi, että joo. Mut sehän on ihan vitu siistii. Miten sä niinku oot ajatellut niitä kaikki kameroit ja muut niinku siin, että onks sulla mitään niinku tämmöstä standardisoitua kamerajärjestelmää tähän? Jumala sanoi, että tämmönenkin on kyllä kehitteellä. Okei, eli tavallaan minkälainen semmoisen kameran pitäisi periaatteessa silloin olla? Siinä pitäisi olla niinku joku USB niinku jotain, joku tämmönen. Se pitäisi olla niinku, se pitäisi olla vähän niin kuin web-kamera.
Mutta eikö ne ole yleensä aika surkeita? Niin kun mä ainakin tiedostan se, että ei olisi mitenkään mahdollista esimerkiksi tätä kameraa, mitä mä kuvaan tätä, niin plugaa vaan niin johonkin koneeseen suoraan ja sitten esimerkiksi niin livestä viimaan, niin se ei onnistu. Niin eikö ne ole aika surkeita yleensä noin webkamerat? Jumala sanoi, että nehän, niin ne onkin, mutta sen takia on tämmösiä systeemit kehittäjille, tämä tavallaan tulisi mahdolliseksi. Joo. Niin. Siistii. Kuulostaa toisaalta aika vitu kalliilta. Mutta sä sanoit, että Suomen valtio maksaa tämän kaiken. Onks näitä kaikkia tarvikkeita sit myynnissä kanssa niinku noissa niinku musiikkikaupoissa? Et käykö tää niinku hikikomero renessanssin edistäjäkortti sit niinku esimerkiksi Toman niinku internetkaupassa? Jumala sanoi, että käy. No, mut sehän on ihan vitun täydellistä. Käykö se niinku Euroopan ulkopuolella? Jumala sanoi, että tää on vaan Euroopan sisäpuolinen periaatteessa juttu niinku tässä vaiheessa. Tai niin kuin siinä vaiheessa, kun se niin kuin aloitetaan. Okei, mä tajun sen. Siis jos sä oot Euroopan sisäpuolella, mutta meinaat sä, että tää on silti niin kuin globaali juttu. Jumala sanoo, että tää on globaali juttu, mutta vaan Suomen valtio on niin kehittynyt, että se antaa kaikille halukkaille niin kuin ilmaiseksi Gibsonit ja nämä kaikki gearit silleen Suomen veronmaksajien rahoista. Tää on ihan vittu siistiä. Mitä sit niinku käytännössä niinku tarttuuko jotkut levyyhtiöt sit näihin parhaisiin niinku tuotoksiin, joita sit niinku tavallaan tuotetaan nois niinku palveluissa? Vai onko siinä palvelussa samalla niinku joku iTunes-ominaisuus, että sieltä voi ostaa niitä niinku tuotoksia, vai onko se vähän niinku Spotify, että sieltä voi striimaa niitä tuotoksia? Jumala sanoi, että siinä on semmoinen striimausvaihtoehto silleen, että ne artistit pystyy luomaan semmoisia omia profiileja, missä on vähän niin kuin Bandcampissa ne kaikki niinku levyt silleen niin kuin esille, ja niitä voi kuunnella sieltä, ja sitten niitä voi, ja sit niille artisteille voi niin sitten kanssa, niin kuin, tiedätkö, niitä voi silleen ostaa sieltä. Joo, eli sieltä saa sitten niinku ladattua niinku erilaisia tämmöisiä parempilaatuisia tiedostoja, sitten niitä ei tarvitse kuunnella niitä niinku huonolaatuisimpia striimijuttuja. Sehän on vitun täydellistä kanssa. Onko sulla Jumala mitään arviota siitä, että miten paljon tämmöinen niinku palvelu esimerkiksi vaatisi niinku sitä tavallaan palvelinkapasiteettia, ja miten kallista tämä tulisi loppujen lopuksi niinku olemaan? Niinku, tiedätkö, että maksaisiko tämän palvelun käyttäminen esimerkiksi sille ihmiselle jotain? Jumala sanoi, että jos sillä ihmisellä on tämä niin kuin renessanssi edistäjä hikkomorikortti, niin tämän palvelun käytön maksaa Suomen valtio. Mutta jos ei ole, niin sitten se maksaa 20 euroa kuukaudessa. Mutta sehän on ihan vitun täydellistä. Niin kuin mä tiedostan sen, että kun ihmiset niin kuin yleensä nauhoittaa noin levyt sellaisissa studioissa, niin niissä studioissa on ihan vitu arvokasta sitä niin kuin tavallaan gearia. Niin mä en oikein ikinä ymmärtänyt, että mitä sillä kaikella gearilla silleen tehdään, tai eihän se nyt vitu arvo, tai en mä tiedä mitä kaikkea niin silleen tavallaan on siis studioissa. Yleensä niillä on aina ne vitu rouhet, ne kaiuttimet, jotka on silleen niinku, jotka toistaa sen kaiken niinku silleen just sellaisena kuin se periaatteessa on, semmoset studio monitorit. Ja sit niillä on se mikseripöytä siinä, ja sit niillä on se softa siinä ja sitten on se äänitysjuttu siinä, ja mitä kaikkea siihen tavallaan liittyy, ja sitten niillä on ne akustiikkapaneelit siellä seinällä ja kaikkea muuta tämmöistä. Tämä on loppujen lopuksi ihan vitu kallista touhua, että onko mitenkään mahdollista, että ihmiset pystyisivät niinku omista hikikomeroistaan käsin niinku toteuttamaan tällaista laatua periaatteessa. Jumala sanoo, että Jumala sanoi, että sen pitää ottaa yhteyttä johonkin tämmöiseen asiantuntijaan, ei se tiedä.
Mutta Jumala, sähän sanoit, että sä tiedät kaiken. Jumala sanoi, että ei se tätä asiaa tiedä. No joo, mä kyllä ymmärrän, että sä et tiedä tätä asiaa. Se on kyllä ihan selvää, kun saatanahan yleensä noissa musiikkibisneksissä se niin kuin tekijä. Mä ylipäätänsä mietin sitä Jumala, että miksi sä oot niin kuin lähtenyt mukaan tämmöiseen näin saatanalliseen toimintaan. Jumala sanoi, että se on niin kuin tässä vaiheessa tätä niin kuin ihmiskunnan niin kuin tavallaan niin kuin historia, niin se on tosi tärkeää, koska mitä enemmän ihmiset kuuntelee black metallia, niin sitä vähemmän ne käy ihmisten ilmoilla ainakaan päivisin. Ja tämä on se tärkeä juttu tavallaan tajuta, niin kuin, että miten Jumala haluaa periaatteessa suojella ihmisiä. Ja Jumala tekee black metallia sitten niin kuin näiden hikikomorikortin omistavien niin kuin renessanssin niin kuin edistäjien kautta sit niin kuin sen takia, että Jumala haluaa suojella sit ihmisiä kaikenlaisilta tämmöisiltä niin kuin viruksilta ja muulta. Että tämän takia Jumala haluaa tehdä tätä, näin Jumala selittää. Joo, tää sun idea Jumala, ja mä ymmärrän, että tää on siis jo niin kuin tavallaan kehittäjällä, mutta siis tää kuulostaa ihan vitu grandioosilta, mutta toisaalta mä en yhtään ihmettelisi, että tämä ei olisi tietyllä tapaa ihan mahdollista, mutta mä just mietin noita, että eihän tuossa periaatteessa ole niinku muuta sinänsä estettä kuin se, että se niinku viive siinä. Että miten ne saadaan niinku soittaa silleen, kun se on aika tärkeä juttu, että ne niinku tiedät, että se on niinku samassa hetkessä läsnä. Niin miten se saadaan niinku ihan oikeasti tavallaan toimii. Jumala sanoi, että ei sillä niin kuin viiveellä mitä on, niin on väliä, jos näillä ihmisillä on niin kuin kuituyhteys, jossa on ihan vitun vähän viivettä. Ja Jumala, miten on, että maksaako toi Suomen valtio myös tämän, jos sulla on hikkomero, renessanssin edustajakortti. Jumala sanoi, että no totta kai maksaa. Tää on ihan vittu täydellistä. Jumala, sä oot ajatellut kaiken niin kuin etukäteen tässä asiassa. Suomen valtio maksaa tän kaiken. Tää on ihan vitun täydellistä. Tästä tulee ihan vitullinen uusi renessanssi. Mitä kaikkea muuta tällä kortilla voi ostaa sit? Jumala sanoi, että kaikkea, mikä liittyy niin kuin korkeakulttuurin niin kuin tavallaan luomiseen. Joo. Okei. Mistä tämmöisen kortin voisi tavallaan niin kuin saada? Et mihin pitäisi soittaa? Jumala sanoi, että se numero olisi semmoinen kuin 04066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 6
Mä en kyllä usko, että mä niin. No, mutta ihan oikeasti Jumala, niin pystyt sä lähettämään mulle tuommoisen kortin vaikka niin ei sen postilaatikkoon. Se voisi olla tosi käytännöllistä, että mä pääsisin sitten niin lunastamaan näitä niin kaikenlaisia tämmöisiä hyödykkeitä sitten niin täältä Suomen valtiolta. Kun Suomen valtio on varmasti laittanut rahaa paljon tyhmempikin asioihin silleen niin kuin esimerkiksi vaikka niin kuin kaikkien noiden koulujen rakentamiseen. Että eihän niitä vittu edes tarttetta, jos olisi tämmöinen renessanssi-edistämisjärjestelmä. Niin eihän niitä koulujakaan varmaan enää tarttettaisi sen jälkeen. Jumala sanoi, että eihän niitä tarttettaisikaan. Joo. Niin, Jumala, sulla on ihan erilainen ajatus niin kuin tavallaan sivistämisestä kuin ehkä niin kuin tuolla sivistysministereillä ja tämmöisellä, mutta joka tapauksessa, jos sä nyt oot aikonut toteuttaa tätä, niin kyllä mä nyt uskon, että tämä toteutuu, mutta saa nähdä, että saaks meillä tästä jotain tietoa mun sähköpostiosoitteeseen sit, kun tää on niin kuin tavallaan valmis. Eihän mua tää silleen henkilökohtaisesti kiinnosta, mutta onhan toi ihan siistiä silleen, niin kuin, että toi olisi mahdollista. Jumala sanoi, että Jumala on tosi niin kuin kaukana maapallosta, niin se ei oikein voi sieltä mitään sähköpostilistoa tavallaan tehdä. No okei, mutta olisiko mitenkään mahdollista, että niin kuin Suomen valtio sitten hoitaisi nämä sähköpostilistotkin? Jumala sanoi, että se on jo hoidettu. No niin, Suomen valtio hoitaisi senkin. Siis tämä on ihan täydellistä elää Suomen valtiossa, kun Suomen valtio hoitaa kaiken sun puolesta.
Sun ei tarvitse tehdä mitään itse, paitsi black metallia. Sitä ei voi Suomen valtio sun puolesta tavallaan tehdä. Ja tää on se just ongelma tämmöisessä kaikenlaisessa vittu kommunistivaltiossa niin kuin Suomessa, että siinä on just se ongelma, että se voi periaatteessa pyyhkiä sun persettä myöten melkein kaiken, mutta ei se vittu sitä black metallia tai sitä vittu maalausta pysty sun puolesta vittu maalaamaan, ei saatana, vaikka kuinka haluaisit ja vaikka kuinka Suomen valtion veronmaksajat vittu maksais, niin ei se vittu onnistu, ei saatana, ei vittu, mutta joo, kiitos, että katsoitte.